Moikka. Tao. Moi. Mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Mitä kuuluu? Ihan no, erikoista, mitä itsellesi kuuluu? Hyvä kuuluu tänään, koska tänään on aurinkoinen sää ja olen iloinen ja onnellinen. Kyllä. Aivan ihanaa. Mutta se on jo viikko samanlainen. Täällä ei. Okei, eikä Joo, ole. Täällä on ihan täällä. 20 Suomea. Okei, ja ei täällä. Täällä on välillä +6 astetta Okei. lämmintä. Ja joo, tänään on 17. Okei. Kyllä. Joo, tää. Mikä tekee sinut iloiseksi? Minkä tekee minut iloiseksi? Minusta Kyllä. kun luovassa prosessissa, kun minä luo jotakin. Joo, Kun okei. joka Kesä, että kesä on aurinko. tietysti ilman muuta aurinko. Mutta Kyllä. Kiinassa en huomannut aurinko olemassa ollua, mutta Suomessa vasta huomasin. Niin pitkä Kyllä. kylmä talvi jälkeen, kyllä. Joo. Minä kirjoitan ihan yksinkertaisesti nyt. Kirjoitan, että esimerkiksi aurinkoinen sää tekee Minut. minut, tai mut, Joo. minut, kyllä, mut iloiseksi. Iloiseksi tai onnelliseksi. Joo. Onnelliseksi, kyllä. Siinä hetki, joku on tulossa. Janette, jep, Tina, tervetuloa. Haluatko puhua? Tina? Joo. Ei. Joo, moikka. Mikä tekee sinut iloiseksi? Iloinen. Joo. Iloinen. On Oletko iloinen? iloinen? Joo, sinä. Oletko iloinen? Sinä. Aitu? Iloinen. Joo. Look at the picture. English? Yes. Yes. Okay. Katso kuva. Kuva. Picture. Iloinen. Iloinen. Joo. Iloinen. Entä sinä? You. Oletko sinä iloinen? Are you? Joo. Joo. Happy. Kyllä. Kyllä. Joo. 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 Vähän. Okei. Mä. Mä. Mä olen iloinen. Iloinen. Kyllä. Joo. Miksi? Why? Miksi? Miksi? Maybe you have a family or maybe good weather or Yeah. yeah. Why I'm happy? Yeah. Maybe because you study Finnish. Yeah, No? koska Yeah. olen opiskelen Hyvä. somessa. Kyllä. Joo. Koska opiskelen suomea. Joo. Some. Somessa Suomea. some. Somo. Suomessa country in Finland. Joo. Joo. Tämä language, kieli. Finnish Joo. language. Joo. Opiskelen Kiitos. suomea. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Joo. Onko sulla perhe? Do you have family? Mulla on Kyllä. iso perhe. No niin, joo. Mulla on iso perhe. Iso perhe. Joo. Niin, so, niin olen onnellinen. Happy also. Tina. Joo. Onnellinen, also happy. Joo. Onnellinen. Mios. Mies. Mios. Mios. Mies? Joo. Mies. Joo.
Okei, kyllä. Hyvä. Joo. Kiitos. Kiitos. Mark? Joo. Joo, moikka. Hei. Okei. Puhutko suomea? Puhut. Vähän, puhun okei. vähän suomea. Vähän, kyllä. Oletko sinä iloinen? Oletko Joo. iloinen? Joo. Miksi? Miksi? Joo. Koska mulla on töitä, mulla on tuo. Kyllä. Olen iloinen, koska mulla on töitä. Ja anteeksi. What else? Töitä. Mulla on perhe. Okei, okay, joo, mulla on töitä. Eli ensin perhe, first family, then joo, mulla on perhe ja töitä, kyllä. Joo, like I think on the first place family. Joo, Joo, aina. kyllä, hyvä. Iloinen, joo, basic. That is basic. Iloinen olen, iloinen, kyllä. Joo. Esimerkiksi tämä. Mikä tekee sinut iloiseksi? Minkä? What makes you? Joo. What makes you happy? Perhe tekee minut iloiseksi. Joo, tai työ. Puhu. Mark, puhu. Työ tekee. Joo. Minut. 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 Minut Joo. iloiseksi. Kyllä. Tuo Kyllä. tekee minut iloiseksi. Joo. So, that is more difficult. Like more difficult Finnish. Kyllä. Joo. Työ tekee minut iloiseksi. Joo. Tina, is it okay? Onko okay? Tina, okay? Yes, I think you understand this sentence. Rilla, tervetuloa. Joo. Tina, okay? Joo. Onko okei? Aniava. Is it okay? This työ tekee. Do you understand this sentence? Ymmärrätkö, Tina? Which one? This one. Look here. You see that red? Yes, here. Mikä? Ah. I move it. Joo. Okay. Työ Work. tekee. Joo. Work makes Makes me me happy. happy. Kyllä. Yes. Yes. Joo. Okei. Okay. Joo. Yeah. It's more difficult this one than this one. Olen iloinen. Joo. Koska mulla on perhe. This one is more difficult. Perhe, family, tekee minut iloiseksi. Family makes me happy. Onko okei? Okay? Joo. Kyllä. Iloiseksi. Telephone. Sorry? So I'm sorry because I'm here in my work. Okei. Ah, okei. But Okei. Kyllä. I'm with my employer. Okei. Kyllä. Hyvä. For me is important that you understand. Joo. Yes. Okei. What I'm Joo. speaking Joope. about. Kyllä. Kiitos. Hetkinen. Täällä on.
Loi. Terve. Terve. Joo, puhutko suomea? Joo. Joo, kyllä. Mikä tekee sinut iloiseksi? Kun eilen minä sain tohdottelun paikan, mä haluaisin harjoitella suomen kieltä. Okei. Tekee minut iloiseksi eilen. Joo, joo. Työharjoittelun paikan saaminen. Mä kirjoitan vähän vaikea. Joo. Työharjoittelun paikan saaminen. Saaminen. Saada. To get. Joo, getin saaminen. Tekee. Minut. Puhu. Not. Iloiseksi. Iloiseksi. Kyllä. Joo. Joo. Kyllä. Hyvä. Onnea. Kiitos. Joo. Kyllä. Onko sulla perhe? Joo, mulla. Ei minun perhe, vaimo tai lapsi, mutta minun iso perhe, isä, äiti Joo. ja sisko. Joo. Tekeekö sun perhe sut iloiseksi, onnelliseksi? Joo, koska me asumme Odessa. Kyllä. Missä asutte? Asutteko Suomessa? Joo, Suomessa, Oulussa. Kyllä. Oulussa. Joo. Ai jaa. Ei ole kaukana, 100 kilometriä täältä. 100 Sieltä kilometers. kilometriä ei kyllä. Joo, tervetuloa Kiitoksia. tänne, Kemin. Okei. Okay. Sheila? Joo. Sheila? Joo, moikka. Puhutko suomea? Puhutko suomea? Do you speak Finnish? Joo. Joo, Varhain. kyllä. Kyllä. Tämä. Mikä tekee sinut iloiseksi? Ymmärrätkö? Mikä tekee sinut iloiseksi, iloinen, iloinen, iloiseksi. Perhe, lapsi, työ, Sheila. English? No? Ei. Okei, okay, vaikea. Kyllä, vähän vaikea. Seila, iloinen. Katso kuva. Iloinen, iloinen. Oletko sinä iloinen? Sinä, Seila. Joo. Okei, okay, hyvä. Onko sulla perhe? Lapsi? Perhe lapsi. Kyllä, okei, okay, joo. Olet iloinen ja onnellinen. Onnellinen. Kyllä. Ymmärrätkö? Joo. Onnellinen. Iloinen. Onnellinen. Kyllä. Sama. Iloinen. Onnellinen. Kyllä. Oko? Sheila? Okei, tämä Joo. onnellinen, iloinen, kyllä, joo. Koska perhe, koska lapsi. Yksi, kaksi lasta. Onko sulla kaksi lasta? Oksi. Yksi, okei, yksi lapsi, kyllä. Lapsi, lapsi. Tekee minut iloiseksi. Joo, sinun lapsi tekee. Ymmärrätkö, Sheila? Lapsi tekee. Tino, ymmärrättekö? Olivia, Joo. Arlene. Joo, Jee. lapsi tekee. Joo. Miksi Sheila on iloinen? Koska lapsi tekee hänet iloiseksi. Juu, lapsi, perhe.
työharjoittelupaikka. Hei, odottakaa. Wait. Tämä työharjoittelupaikan yksi sana. Hetkonen, one second. Noin. Minua jännittää. Little nervous because different kinds of like level, finish level, very different you have everybody. Okay. Työharjoittelupaikka, Mark. Yksi, one word, of course. Joo. Työharjoittelupaikan saaminen tekee minut iloiseksi. Joo. Hyvä. Joo. Työharjoittelupaikka. Joo, yksi sana, yhdyssana, jep. Kyllä. Kyllä. Kyllä, okei. Mennään eteenpäin. Iloinen, ok. Joo, onko tämä iloinen? Tämä. This one is happy, is she? Happy, iloinen. Ei. Hänellä on surullinen. Kyllä. Hän on surullinen. Hän on surullinen. Joo, surullinen. Entä sinä nyt? Oletko surullinen? Ei. Mä en surullinen. Hyvä. En. Mä en ole. Joo. Mä en ole surullinen. Kyllä. Joo. Mikä, Rilla? Mikä tekee sinut surulliseksi? Mikä tekee sinut surulliseksi? Joo. Jos mun perhe surullinen, okay. Sitten mä surullinen. Joo, kuka? Kuka sun perheestä? Äiti on surullinen tai jos sun vaimo. Joskus mun sisko. Okei. Yes. Hän on sairas. Okei. Okay. Jos mun sisko on sairas. So kun. Joo. Kun hän on surullinen, sitten mä surullinen. Okei. Kyllä. Eli jos mun sisko on surullinen, niin olen surullinen. Myös, kyllä, juu, hetkonen, noin, kyllä, okei, eli sinun siskon mieli, sinun siskon mieli, paha mieli, paha. Hetkonen, paha. Väärä paikka, paha, bad. Paha mieli. Paha mieli. Joo. Mun siskon paha. Paha mieli. Tekee. Minut. Suru. Surulliseksi, kyllä. Joo, surulliseksi. Okay. So you use this form, look. Iloiseksi, onnelliseksi, surulliseksi. If you see this one also, like, what makes you tekee minut. Joo. Talvi, kyllä. Winter, for example, winter. Talvi tekee minut
surulliseksi. Surulliseksi. Kyllä, kyllä. If Kai. happy, iloiseksi, onnelliseksi. Kyllä, Kyllä. kyllä. Okei, hyvä. Kiitos, Arlene. Ole hyvä. Kiitos. Arlene. Joo, moi. Moi, Kope. Moi. Mikä tekee sinut surulliseksi? Mä muistan mun koulut äiti tekee sut surulliseksi. Äiti. Sanoitko äiti? Koulut äiti. Kouluaika. School time. Koulu aiki. Dead mother. Grandmom. Koulut. Grandmom. Right. Koulut. Okei, okay. Anteeksi. Joo, anteeksi, kyllä. Joo, kun mun mummo, iso äiti, mummo, grandma, mummo. Äiti. Äiti. Äiti, anteeksi, mamma, joo, anteeksi, okei. Kun mun äiti kuoli, joo, olin tosi, tosi surullinen. Kyllä. Joo. Okei. Otan osaa. Mikä tekee sinut onnelliseksi, Arlene? Iloiseksi. Joo. Kun mä syön hyvä ruoka, okei. Tekee sut onnelliseksi. Onnelliseksi. Syötkö kiinalaista ruokaa, vietnamilaista Joo. ruokaa, suomalaista? Joo. Joo. Ashalainen ruokaa. Jäätelöä. Okei. Kyllä. Mä syön hyvä ruoka. Joo. Olen iloinen, onnellinen. Joo. Eli se tekee sinut iloiseksi. Hyvä ruoka. Arlene? Joo. Joo. Puhu. Hyvä ruoka. Okay. Kyllä. Minun mut olinen seksi. Hyvä. Onnelliseksi. Joo. Okei. Okay. Mikä on sun lempiruoka? Favorite? Lempi? Jäätelöä ja ashalainen ruoka. Asian foods. Asian, okei, okay. Aasialainen, joo, aasialainen, aasia, Asia, aasialainen, joo, Asia. Kyllä, aasialainen ruoka, ja jäätelö, suomalainen, jäätelö, suomalainen jäätelö, kylmä, sukla jäätelö. Kyllä. Suklaa ja jäätelö tekee, spoken language, joo, ei tekevät, tekee tai tekevät, minut, joo, onnelliseksi. Kyllä. Okei, hyvä. Kiitos paljon. Joo. Okei. Eli iloinen, onnellinen, surullinen. Joskus minäkin olen surullinen. I'm also sad sometimes, of course. Kyllä. Mikä tekee minut? Jos minun lapsi on sairas. When my kid is ill,
sick. Joo, se tekee minut surulliseksi. Kyllä. Onko sulla lapsia, Arlen? Lapsia? Onko sulla mulla lapsi? Ei ole lapsia. Okei. Okay. Mulla ei ole. Joo, joo, kyllä. Hyvä, kiitos. Viha. Viha. Oletko vihainen? Mark? Tina? Are you angry? Joo, ei. Joo. Ei, ei, ei. Not angry. Joskus, joskus. Sometimes? Joskus, joskus. Joo. Kyllä. Miksi? Why? Miksi olet joskus vihainen? Mark? Joskus kun esimerkiksi mä ajan autolla, siellä paljon autoa tiellä. Okei, okay, ruuhka. Ruuhka. Yes? Ruuhka. What is it in English? Ruuhka, paljon, paljon autoja. There is heavy traffic. Yes, yes, ruuhka. Oh, okay. Odota, wait, wait, I must show to everybody because I don't know in English. I can show. Joo, mä voin näyttää. Ruuhka. Ruuhka. Mark, yes, ruuhka. Traffic jam. Joo. Joo. This you mean, right? Yeah, joo. It was it. Traffic okay? jam. Heavy okay. traffic jam. So this one. Yeah. Joo. Liikenne. Liikenne. Traffic. Liikenne. Ruuhka. Joo. Joo. Is it in Helsinki like this sometimes? No? Joo. During rush hour. Okei. Okay. Kemissä. Kemi. Täällä. Here. In Kemi. Ei. Ei. Oh, hyvä. Ei, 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 ei koskaan. Never. Kyllä. Okei, okay, tervetuloa. Joo. Liikenneruuhka. Mark, puhu. Tekee. Liikenneruuhka. Liikenneruuhka tekee minut vihaiseksi. Vihaiseksi. Okei, okay. Kyllä. Liikenneruuhka tekee minut vihaiseksi. Kyllä. Kun joku valehtelee, when somebody lies me, you know, to lie. Joo. Joo, valehtelee. Se tekee, olen tosi vihainen. I'm really angry. Joo. Jos joku valehtelee, lies, valehtelee, eli ei puhu totta, it doesn't speak true, valehtelee minulle, mulle, olen vihainen. Joo, en tykkää, I don't like. Kyllä. Tao? Jos... Anteeksi, Rilla, sano. Say, sano. Jos joku, jos joku, okay. Kova sanot, loudly, speak loudly. Okei, okay. Loudly, huutaa. Kava, I think it is kava, like huutaa. Kova, joku, kovalla äänellä. Kovalla, kova, ja kovalla. Joo. Joo, jos joku puhuu. Kova. Kovalla. Kovalla. Äänellä. Äänellä. But it is like screaming, no? Like huutaa. Hän huutaa. Joo. That kova. Joo. Yes, yes. Joo. Joo. Jos joku huutaa, huutaa. Koska mä en pidän kova okay. sanotsa. Kova sanotsa. Mä en pidä. Joo, jos joku huutaa, mulla on ehkä kova ääni.
Rilla. Yes. I think I have like this No, voice, ei, ei, no? ei. Okay. Ei. Joo. Jos joku huutaa, olen, tai minä tulen, tai come, you know, come angry. Joo, minä tulen vihaiseksi. Vihaiseksi. Okei. Jos joku huutaa, minä tulen vihaiseksi. Kyllä, tulen. To come tulla. To come angry. Right? Kyllä. In English. Kyllä. Joo, kyllä. Okei. Okay. You teach me English, I teach you Finnish. Minä soi, minä sai vihaiseksi. Tai jos joku huutaa, minä sai vihaiseksi. Ei. Saada, no, to get. Ei. Yes, I got. I got. Yes, I. No. Can't. No, can't. You can't say like this. No. No. Ei. Sure. Okay. 100%. 100%. Ei. Saada. Tulla. Ja sitten tekee minut. Makes me. But no, no. Saada. Ei. Ah, wait. If somebody. Wait. If somebody. So not you, but somebody. Yes. Somebody. Joo. Yes. Then somebody. Yes. Kyllä. Kyllä. Yes. Now you're right. So joku. Joku. Esimerkiksi naapuri. Neighbor. Naapuri sai. Kyllä. Minut. Naapura. Kyllä. Tai just tavalle. Joo. Joku. Ei minä. Kyllä. Mutta pitäisi olla, you know, maan esimerkiksi sinä sait minut itkemään. Itkemään. Cry. Joo, like must be verb and must be man. Joo, saada. Ja sitten yeah. Toinen verbi and second verb. I can look. Naapuri, paper, naapuri. Sai, saada, get, joo, to get, sai, minut, itkemään. Like, how kyllä. We can translate it, he got me crying? Cry, right? Joo. Okay. Joo. Kyllä, verbi, itkeä, to cry. Itkemään. Okei. Okay. Kyllä. Joo. In this case, right. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Arlene, ok. Tina. Joo. Joo. Okei. Okay. Loe, Olivia, Sheila. Ok. No. Joo. Okay. Okay. Selva. Yeah, different level of Finnish, very different you have. Joo, okay. Kyllä. But enough already understand. Okay, iloinen, onnellinen, yes. Joo, ja sitten surullinen tai vihainen. Joo, ja katso kuva. Look at this picture. Vihainen. Joo. Kyllä. Minä kysyn vielä. Tao? Joo. Joo. Mikä tekee sinut vihaiseksi? Vihaiseksi. Vihainen. Kyllä. Joo, vihainen. Viha on se vahva sana. Kyllä. Toivottavasti en ole vihainen usein. Mitä eikä muista. Joo. On jos saattaa koko päivän, kun vähän muutuu surulliseksi. Surulliseksi se tekee. Joo. Vesisade. Joo. Rankka. En tiedä, on rankka, paljon sataa. Joo. Ehkä. Rantaa. Eikö rankka. Oh, rankka sate. Okei, okay, sate. Rankka.
Joo. Rankka, vesi, sade. Joo. Joo. Sai minut surulliseksi. Joo, saa Minut surulliseksi. surulliseksi. Minkä sai sen minut vihaiseksi? Valehtelu. Onko valehtelu? Valehtelu, kyllä. Joo, Kyllä, valehteleminen. valehteleminen, joo. Valhe. Joo. Valhe, valehteleminen, kyllä. Saa Valehtelu. minut vihaiseksi. Joo. Okei, kyllä. Rankka Rain. tarkoittaa paljon, sata vettä, paljon. Näytän nopeasti. Rankka. Rankka. Joo, itse nulle tao. Kaikille. Rankka. rankka. Esimerkiksi, en tiedä. Joo, ei ole hyvä kuva. Okei, sitten sataa vettä kaatamalla. No joo, vaikka tämä. Joo. Paljon. Like raining a lot of. Much. Rankka vesisade. Ok? Joo. Toivottavasti. Kyllä. Mark? Tino? Joo. Joo? Joo. Okei. We Kyllä. are listening. Joo. Viha. Ei ole hyvä tämä tunne. Feeling. Ei ole hyvä tunne. Ei ole negatiivinen. Eiks vaan? Tämä on feeling. Bad feeling. Ei viha. Huono tunne. Huono. Joo, huono. Kyllä. Huono. Joo, bad feeling. Negatiivinen. Negatiivinen, kyllä. Huono jo, negatiivinen, kyllä. Ei ole hyvä, ei. Joo, se on tosi vahva. Yes, if you say I am angry and you use this word, vihainen, so it means you are really, really angry. Not little. Mark, Tina, Arlene. Joo. Joo, ei vähän, ei. Paljon. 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 Joo, like you are Vain. really angry. If little, what is the word? Mikä sana? Vähän. Vähän. Joo. Vähän ihainen. Suuttunut. Huo, huo Joo, odota. Mä kirjoitan. Okei. Okay. Olen suuttunut. Suuttunut, joo. Joo. Okei. Okay. Olen vähän vihainen. Okei? Okay? Vähän, like little angry, not that much. Joo. Olen suuttunut, vähän vihainen, kyllä. Joo, suuttunut, kyllä. Ja vihainen, se on, that is really strong word for angry. Vahva. Kyllä. Okei. Okay. Ja sitten tämä, and this one. Lue. Somebody, Arlene, lue. Read, please. Lue tämä. Mua. Mua ravintustuta eta Joo. raivostuta. Raivostuttaa. Yes. Mua raivostuttaa. Okay, now you are very, very, very angry. Kyllä. Joo. Sorry, English, my English, mutta if you understand me, it is enough. Joo. Mua raivostuttaa. Joo. Raivostuttaa. Okei. Okay. Olen tosi vihainen. I'm very, tosi, kyllä. I'm really very much like I don't know, like
must be very angry. I think I'm not. Never. Joo, en koskaan kyllä raivostuttaa. Ei. Entä sinä? Aju? Arlene? Raivostuttaa? Raivostuttaako sua? Joskus. Joskus? Joskus. Mm. Miksi? Miksi? Mikä Joo. Raivostuttaa? Kuka siellä? Kuka siellä? Hetken, minä pois täältä. Kyllä. Tina. Koska Joni takia. Sori, sano uudestaan. Koska Joni takia. Koban important. Koban Joni takia. Työn takia. Too much work. My too work much. Yeah. It's very hard. Very okay. Okay. Joo. Physical work. Fyysisesti. Teetkö sä fyysisesti? No. No, okay. Okay. Joo. Joskus. Joskus. Mun yö. Joo. Raivostuttaa. Raivostuttaa minua. Hard. No. Raivostuttaa, it means it like makes you like so much angry, right? Yeah. Joo. Mun työ. It depends what kind of mitä töitä sä teet? What kind of work, if you can say, jos voit sanoa. Missä sä oot töissä? Joo. Missä? Caregiver. Anteeksi? Caregiver. Joskus sinulla on 2-4 tuntia työ. 24. 24, 24? 24 hour shift sometime, joskus. Okay. So, varmaan hän on väsynyt jo. Okay. So, Tino, you are tired, yes? Sometimes, really? Poita, macho, poitaha, ma en bapa paiba. Okay. Joskus mun työ raivostuttaa minua, koska ma liika, too much. Yes, sometimes too much. Liika töitä. I tried to make it easy for you. Look. Joo. Liika. Joo. Too much. Liika töitä. Liika töitä. Liika, kyllä. Liika on liika. Finnish people, they say like this. Like too much is too much. Liika on liika. Liika on liika. Kyllä. In some kind of situations you can use it. Like yeah. Too much is too much. Liika on liika. Kyllä. Okay. Tina, read please this sentence. Lue tämä. Tina. Tina. Okay. Rilla. Joo, lue tämä. Joskus mun työ raivostuttaa mun, koska on liikaa töitä. Mua, koska on liikaa töitä. Okei, raivostuttaa, kyllä. Liikatöitä, okei. Ja minä olen uupunut.
uponut. Really very tired. Uponut, okei? Ei. Ja mä näytän. I will show still. Joo. Olen uupunut. Like very tired, I think. Joo. Joo. Olen uupunut. Olen tosi, tosi väsynyt. Tosi, tosi väsynyt, kyllä. Olen uupunut. Uupunut joskus. Kyllä, okei. Hyvä. Joo. Vähän vihainen, suuttunut. Olen suuttunut. Joo. Sitten seuraava. Olen vihainen. Okei. Enemmän. Little more. Tai it's not little. It's not little. It's already like much more. Joo. Vihainen. Ja sitten raivostuttaa. That is the end. That is really very, very angry. Raivostuttaa minua. Kyllä. Se on onko okei? Okay? Se on pelotoba. That's scary Joo. already. Kyllä. Kyllä. Joo. Pelottaa. Jep. Seuraava. Kiitos. Nyt tämä. Joo. Pelko. Minua pelottaa. Minä pelkään. I'm scared. I'm afraid of something. Minä pelkään. Pelottaa. Tän? Joo, Olive, haluatko puhua? Hei. Arlene, haluatko? Joo. Mitä? Mitä sinä pelkäät? Mitä sä pelkäät? Mä pelkään pimeys. Okei. Joo, mä pelkään pimeä. Pimeä. Joo, pimeä. Like, pimeä. I'm afraid of dark, right? Pimeä. Joo. Esimerkiksi, for example, tämä, pimeä. Joo, pimeä. Kyllä. Okei. Oletko nuori? Kuinka vanha sä olet, Arlen? Kuinka vanha olet? Mä olen 30. Okei. Okay. 3. Joo, kyllä. 33. Minäkin joskus pelkään, jos olen yksin kotona. Joo. Ja on pimeä. Pimeä. Joo. Yöllä. In the night. Joo. Ensin mä haluan lampua. Mitä? Mä haluan lampua. Lampaa. Lampua. Lampua. Light. Okei. Lampu? Kyllä. Lampu. Joo. Onko sulla lampu kotona? Joo. Joo. Ja sinä laitat valot. Valo. Light. Joo. Minä laitan valot päälle. Joo. Ja valo. Joo. Ymmärrätkö? Kyllä. Mä laitan valot päälle. Laitan valot päälle. Joo. Kyllä. Joo. Lampu. Lampu auttaa. The lamp helps. Kyllä. Kiitos. Okei. Mark. Joo. Milloin sinua pelottaa? Kun mä katson pelottaa elokuva.
kauhu. The horror films. Scary jo. Movies, yes. Kauhu, kauhu, leffa. Kauhu, elokuva. Kauhu, jo. Leffa. Kyllä. Mua pelottaa, kun katson. Mä katson. Jo. Kauhu. Kauhuleffa. Kauhuleffa, joo. Horror movie. Kyllä, kauhuleffa. Okei. Okay. Entä kun on pimeä? Pelottaako sua? En, mutta... Pimeys? Ei. Mä pelkään korkea paikka, vähän korkea. Okei. Okay. Vähän pelkään. Juu, korkea paikka pelottaa. Joo. Korkea paikka pelottaa mua, minua. Korkea, high place. Joo, korkea joo. Paikka. Kyllä, kyllä. Juu. Minuakin. Me also. Joo, minuakin. Muakin. Muakin. Muakin, joo. Me? How to translate it right? Me too, okei. Okay. Joo. Muakin korkea paikka. Joo. Kauhuleffa. Ei. YouTube. Sorry. How about you too? Suakin. Is it like that? Okay. Suakin. Yes. No, joo. Suakin. Kyllä. Suakin. Joo. Muakin. Suakin. Häntäkin. Hän. Häntä. Häntäkin. Yeah. Joo. Hän. He. She. Häntäkin. Kyllä. Okei. Okay. Meitä. Hyvä. Me. We. Meitäkin. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Eli minua pelottaa. Ja sitten vielä tämä. Häpeä. Häpeä. Ymmärrättekö? Esimerkiksi... Joo. Hänellä on gelma. Häpeä, minua hävettää. Shame? I think shame. It is shame. Mm. Wait. Tarkistan. Häpeä. Pieni hetki. Häpeä englanniksi. Se on, yes, shame. Shame. Mm. Shame. Yeah. Joo, häpeä. Joo, kirjoitan englanniksi tähän. Shame. Häpeä. Okei. Okay. No niin. Tina? Joskus? Joo. Joskus? Joskus. Joo. Milloin? Yeah. When? Milloin sinua hävettää? When you are ashamed? Milloin sinua hävettää? Mm. Rilla, Arlene, Dan. Joo. Minä olen tosi happea, kun minä puhun suomea suomalainen ystävän kanssa, mutta hän ei ymmärtä. Joo. Ja minä olen töissä vuosi. Joo, minä olen vuosi. Oletko töissä? Sorry. En minä olen opiskelija, mutta kyllä. Minulla on suomalainen ystävä ja okay. Minä yritän puhua suomen hänen kanssa, mutta joskus hän ei ymmärtä, mitä minä sanoin. Joo. Joskus suomalainen ei ymmärrä, mitä puhumme. Joskus suomalainen... Mitä mä itse unohdin? I forgot what I would like to say. Odota. Eli kyllä. Joskus se hävettää. Minä unohdin nyt se ihan blackout, what I wanted to say. Sorry. Unohdin, mitä halusin sanoa. Sorry. Yeah. Mutta, joo. Mua hävettää. Puhu. Mua hävettää joskus. Joskus, kun
mun suomalainen ystävä en ymmärtä, mitä minä sanoin Joo, suomeksi. joo. Joo. Ystävä ei ymmärrä mun suomea. ei ymmärrä mun suomea, joo. Kyllä, kyllä. Joo. Harmi, että minä unohdin, koska joskus olen joskus samanlaisessa tilanteessa. Sometimes I can be in the same like situation like you. Yeah, because it depends what place and what people. So like and what is the topic, right? Joo, aihe, teema. Kyllä, kyllä. Like everyday things it is easy. Joo. Mutta sitten yliopistossa esimerkiksi in the university somewhere speaking it is difficult, right? Joo, minä sanoin no, even for your teacher. Joo. Joo. Kyllä. opiskeletko yliopistossa tämän? Joo, minä opiskelen Aalto-yliopistossa. Okei, okay. Okay, kyllä. Ja mikä ammatti kiinnostaa? Minun ammatti on sakkotekniikka ja automaatioala. Okay. Kyllä. Oletko Vietnamista kotoisin vai mistä? Joo, olen kotoisin Vietnamista. Vietnamista. Kyllä, kyllä. Mulla on paljon vietnamilaisia ja myanmarilaisia opiskelijoita. Joo, kyllä. Okei, okay. Hyvä. Mua hävettää. Mua hävettää suomalaisessa saunassa. Joo. Minua. Joo. Mua hävettää suomalaisessa saunassa. Miksi? Guess please, arvaa. Miksi? Guess, koska, arvaa. Koska ei ole vaatit. Kyllä, kyllä. Joo, koska must be naked. Joo, koska mun pitää olla, tai pitää, koska mun pitää mennä sinne saunan alasti, naked. Joo, ei vaatteita kyllä. Alasti. Alasti. Kyllä. Suomalaiselle se on ok. Ok. No problem. Suomalaiset. Mutta esimerkiksi minulle, en tiedä. Ei, en tiedä. Together. Mua hävettää. Sorry? Together. Boys and girls. Ja uimahalli. Uimahalli, swimming pool, yes. Swimming pool, joo, sauna, and only many women, naiset yhdessä, taitu? Together, joo. Taitu ja miehet ja toinen sauna, toinen miehille. Toinen naisille. Joo. Kaksi. But still. Eristeläinen sauna. Joo, kyllä. No. But still, siltikin, mä kirjoitan. Siltikin. Separated? Separate? Yes, mutta, separate. But still. Mutta perihin... ei ole ongelmia, Ope? Perheen. Perhe. Joo, perhe? Kun perhe mennä ovat saunassa. Minun perhe. Äiti, poika, joo. Äiti ja poika. Yhdeksän menen saunassa. Sauna. Joo. Jos mun poika, jos
poikani on, no voi hitse, jos poikani on pieni, pieni, small, my pieni, son, small. It's okay, I can be with him. Yeah. With my husband yeah. or with some man, no. I don't have husband, mulla ei ole aviomiestä. Joo. Jos lapsi on pieni poika, ok. Jos poika on iso, big son, big boy, ei okei. Okay. Ei, ei ole, oh, kyllä. Ei. Minä en tykkää. Joo, en tykkää. Minua hävettää. Joo, kyllä. Arlene. Arlene, joo. Mikä sinua hävettää? Mun hävettää, jos mun puhelin paljon ihminen. Puhelin paljon ihminen. En ymmärrä. Public speaking. When I talk to a lot, to a crowd. Oh, okay. You must speak to many people. Same time. People, okay. Yes. Joo. Okay. Eli se. Okay. I try make it simple. Yksinkertaisesti. Yritän. Mitä? Ei mitään, anteeksi, Arlene. Ei mitään. No niin, joo. Mua hävettää, kun mun täytyy. I have to, because I think you don't want that much, but you have to. Joo, mun täytyy. Puhua. Mies paikalle. Ei. Miksi mies? Mikä mies paikka? Mitä sanoo, Mark? Rilla, okei. Okay. Mies, esimerkiksi työkaverille. Okei, okay, palaverissa. Kokouksessa, miten, kyllä, in practice, where we have a lot of people, usually, if we have some meeting, right, joo. At work, joo. Yes, kiitos, kyllä, kun mun täytyy puhua palaverissa, kokouksessa, Arlene, miten? Palaveri, töissä, pomo, your boss, ja sinun työkaverit, and many working friends. Joo. In practice, many people, kyllä. Esimerkiksi, joo. Joo, because what other situation even can be? Mitä? Presenting a business, something that... So meeting, right? Some kind of meeting. No? Yes. Or what is it? For kissa, church, in the church sometimes, I think. In the church, kirkossa, maybe. Kirkossa, okay. Maybe birthday party? Joo. Birthday, joo. Syntymäpäivä, juhla, kyllä. Joo. Yes, course. May day. Spava. Sorry? Media? May day. May fest. What is called? Mitaka not in Suomessa. May day? Vapua. Vapua. Why you must speak? Why you must speak? Vapua. So some kind of events like a. Okay, tapahtuma. Event, tapahtuma.
Okay, I must know, like, you know, why you are speaking. If Vappo, like, why, for what reason, then I can understand what kind of event. Escos mon masa con va. What is called maybe this one? Mielenosoitus, is it? Mielenosoitus, no? En tarkitse mielenosoitus ope. Mielenosoitus, hetkinen. I check, mä tarkistan. Mielenosoitus. Odota, en englanniksi, demonstration? Demonstration. Joo, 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 kyllä, some kyllä, kind of demonstration. Okei. Kyllä, okay. Kyllä, okay. Kyllä. Kyllä, eli jos on mielenosoitus ja esimerkiksi sinun täytyy puhua jo töissä, palaverissa, sitten synttäreillä, birthday party, synttäreillä, hat, wedding, maybe, kyllä, kyllä. Häissä, joo, wedding, häissä, ja sinä puhut, joo, ja sinua ehkä hävettää, maybe, like, ashamed, shame, kyllä, kyllä, eli paljon ihmisiä, ja sinun täytyy puhua, kyllä. Meidän pitää lopettaa, sorry, Dan, sana. Joo, haluan sen sanoa, kun minä esittän jotain mun ystäville tai opettajalle. Esittää, kyllä, kyllä. Joo, koulussa. Joo, koulussa, yliopistossa. Joo. Joo. Esität, sulla on ehkä projekti, voiko joo, olla? Joo, esittää projekti. Kyllä, kyllä. Ja sinä puhut ja kaikki sun koulukaverit tai missä sä, se riippuu, missä opiskelet, kyllä. Ja kaikki kuuntelee. Pitää lopettaa, kun siellä mun lapsi, lapsi mun pieni, pikkuinen, my girl, 2 years old, 2-vuotias tyttö siellä, odottamassa. She's waiting for me. Kiitos. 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 Okay. Kiitos. I don't know if it helped kiitos. Even little, but I hope. Joo, toivottavasti se. Kiitos vähän. Kiitos. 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 Kiitos.